jostain kuuluu vetinä, ei oo kiire mihinkään. No onko se Marko? No missä on Marko? Hopiti hei, eiks oo si? Onni, nyt pitää lähteä sitten Meikkulille kattelemaan lääkkeitä, se on kipeänä. Ja hirveet ruuhkat on taas. Silloin yskää ja limaa ja kuumetta ja kurkku kipeänä ja kaikki mahdollinen. Mulle ei oikein, nokassa ehkä tuntuu jotain, mutta hyvin pientä, ei mitään erikoista. Ei jumalauta. Joo, mä laitoin tuossa iltapäivällä viestin tuohon jomtieni Fordille ja kysyin, että täytyykö mun tulla ohjelmoimaan toi uusi akku. Jossain netissä sanottiin muutamaskin paikkaa, että pitäisi mennä ihan itsellään. Ei välttämättä aiheuta mitään toimenpiteitä, mutta parempi se on varmistaa. Huitas peilillä ton naisen käteen. Tämmöstä tää sitten on, kun väärältä puolelta ohitellaan. Ja vastaan tulevia ei olisi tullut, se olisi päässyt oikealta puolelta ohitte kyllä. Ja ei pysähtynyt katsomaan, että mitä naiselle kävi. Tähän kannattaa varautua. Just oli joku hit and run tapahtuma tossa. Oliko se tossa Jontienin kakkoskadulla. Niin siellä oli jotakin ulkomaalaista, joka oli jäänyt mopolla, niin oliko se kiilattu kumoon ja aika paljon vissiin tullut vaurioita. Ja se, joka sen oli kiilannut tai aiheuttanut sen onnettomuuden, oli vaan lähtenyt karkuun. Hyvin yleistä täällä, että siihen kannattaa varautua, kun tuolla, jos tuolla ajelee. Mulle on tapahtunut kerran. Eli olkaa varovaisia, kun ajatte. Suomessa ne on vähän harvinaisempia, mutta tapahtuu sielläkin. Täytyy nyt toivoa, ettei toi Meikkuli tuu niin kipeäksi, että se vaikuttaa tohon reissuun. Kun ei oikein nyt huvittaisi ilman sitäkään lähteä reissaamaan. Ja Chiang Raista on jo resortti maksettu, niin toivotaan parasta. Paranee tässä parin päivän aikana. Täältä tullaan vastakarvaan, totta kai. Voi harmin paikka. Ja me ei olisi siivonut tänään koko päivä toista makkaria ja no varmaan koko kämpän. Ja se Markuksen oli tarkoitus tulla torstaina viimeistään, mutta nyt se olikin sitten, että sillä vasta perjantaina on check-outti sieltä hotellista. No, tämä on tämmöstä. Onpa outoa, ettei tarvinnut pysähtyä liikennevaloihin. Siinä kävi tuuri. Säästi varmaan 50 minuuttia tossa. Pääsi kerralla läpi. Just muuten kattelin tossa reittiä Chiang Maista Chiang Raihin, niin siellä oli oikein tulvavaroitus sillä reitillä, mistä mä epäilinkin. Se on niinku solakohta, mutta siinä on joki ja se joki justiinsa tulvi. Mutta sen nyt näkee sitten loppupeleissä. Sen pystyy ilmeisesti kiertämään. Ainakin Google Maps näytti suoraan kiertoreitin sen tulvakohdalle ja ilmeisesti siellä on vedetty sitten ajokielto sille kadulle, että on laitettu kiertotie. Toivotaan nyt ei hirveästi saada maanantaina. Vuoristoreititkin on mukavempia, kun ei saada vettä, että siellä näkee vähän komeita maisemiakin ja voi pysähtyä sopiviin paikkoihin ja pistää drone ilmaan ja kuvailla. Voi jumalauta! Apina!
Tuunkohan mennyt sitten myötätunnosta kipeäksi? Toivottavasti ei. 2 kiloa satasella, mutta ei kyllä tiedä yhtä vittu, kun näihin paikkoihin ei saisi pysäköidä. Nyt oli jostain syystä kalliit lääkkeet. No emänän lääkkeet. Toki siihen nyt tuli kyllä vähän kaiken näköistä ja antibioottia ja kaiken näköistä tuli joo. Eiköhän ne antibiootit nopeasti ala vaikuttamaan. Sanoin vaan sille semmoset lääkkeet, että se on perjantaina matkustuskunnossa. No niin. Kun nuokaa ei voi jättää pussipysäkille pysähtyä, vaan sitten pitää pysähtyä puoliksi ajoradalle ja puoliksi pussipysäkille. Tää kohta aina tukos, aina jumis. Se on just kun on tämmöset marketit ja muut. Päähysteemit. Pitäisikö emänälle ostaa vähän rikkaruohoa tosta, jos se vaikka helpottaisi oloa? Ei vain eskaan. Tiedä minkälaista speediä sieltä sitten saa. En ole kokeillut Taimaassa kuin yhden kerran. Siis otin yhdet pienet savut vaan rikkaruohosta. Ja se ei kyllä tuntunut yhtään miltään. Tai kyllä siihen nyt semmonen pieni tunne tuli, että jotain oli poltettu, mutta ei. Todella pliisua tavaraa oli, että ei siinä hullua hurskaammaksi tullut. Ei tosiaan ennen sitä eikä sen jälkeen ole tarvinnut. Kyllä kai sitä voisi joskus kokeilla. Ei herran jumala, tai pieniä sylivauvoja niin mopedin kyydissä. Oho. En kyllä haluaisi koskaan sellaiselle kolaripaikalle tai nähdä, että on joku tommonen sylivauva osallisena siinä. Meillä on ollut tänään vähän jotain nettiongelmia ja nyt näköjään vieläkin Aissin huoltoauto täällä ajelee. Mulle tuli viestiä, että antavat yhden päivän rapattia, kun ollut netti poikki, ja sitten tuli pian viesti, että nyt se toimii. Ei se nyt montaa patia päivälle ole, mutta alennus, se on pienikin alennus. Pitäisiköhän mun tilata emänälle tota Pizza Companyn jotain juttua, se tykkää niistä. Sen ei tarvi sitten ruveta itse. Tai no toisaalta nyt olisi kyllä nuudelisoppa. Kuuma nuudelisoppa, hyvää kun on kipeä. Katsotaan, kun pääsee kotia, että mitä se haluaa syödä. Nyt ollaan tässä niin kuin meidän päätiellä, mistä käännytään sitten. Käännytään sitten meille. Nämä on kyllä pahimpia aikoja 6 ja 7 välisajella täällä Pattajalla. Taitaa olla 5-8. Katsotaan nyt, käänkö mä hakee sille kävellen tosta vähän nuudelisoppaa vai mitä me tehdään. Oi jumalauta! Saatana! Hyvä, ettei osunut vetokoukkuun, kun piti. Mä peruutan ja toinen vetää pimeänä vittu polkupyörällä tuolta. Niin, polkupyörällä veti takaa ja ihan pimeätä takana. No onneksi noi valot nyt jotain näytti, mutta se oli näin lähellä varmaan vetokoukkua, ettei ajanut siihen. Ja vaikka mä peruutin koko ajan, niin se ei pysähtynyt. Se vaan oletti, että mä näen sen ja ei saatana.
silloin kun peruutetaan tänne, niin pitää keskittyä, että ei peruuta näihin mihinkään tolppiin tai muihin. Perkele. Ja se helvetin akkulaturi on myöhässä. Joo, emännällä 38,2 kuumetta, eikä mittari edes vielä piipannut ja se oli aika kauan kainalossa. 38,2. Se on jo kuume. Ei hyvä ollenkaan. Emäntä epäili, että se on dengue, mutta ei ole. Tai jos se on joku dengue alku, ehkä. Mutta mulla se kyllä alkoi silleen niin kuin hyvin rajuna ja heti. Katsotaan nyt. Toivotaan, ettei mene reissu mänkään. Kyllä mä nyt ainakin yritän lähteä sinne. No, sekin nyt toki riippuu, että jos mä oon oikeasti semmonen, että ei tuu mistään mitään, niin sitten on kyllä turha lähteä. Mä vaan mietin, että jos meikkulillani olisi dengue, niin miksi mulle ei oo, kun mä oon ollut tässä joka ilta tunteja istumassa röökillä ja ainakin miljoona hyttystä pistää. Ja me ei oo ihan hirveesti sitten taas ulkona. Kyllä sen välillä on, kun se siivoo jotain tai muuta, niin käy pihalla. Mut sit taas toisaalta, jos mä en oo kipeä, mut me ei oo pahas kunnos, niin kyllähän mun pitää sit jäädä sen kanssa tänne, ei sitä voi yksin jättää. Se pääse mihinkään. Tai no, takseillahan nyt pääsee, mutta kuitenkin. Se ei kuitenkaan mene sitten yksin sairaalaan. Sen mä tiedän varmaksi. No, odotellaan tässä nyt toi torstai vielä ja perjantaina katsotaan, mikä se kunto on. Koska sitten jos mä lähden reissuun ja emäntä jää pikkasen kipeänä tänne, niin sit mulla on koko ajan huono omatunto ja vaivaa koko ajan, että jos sillä menee pahemmaksi täällä kaikki. Mutta tämmöisiä asioita nyt ei voi ennustaa sille, vaan ei voi mitään. Katsotaan, miten käy perjantaina selviä. Tai sit se lähtee mukaan ja makaa peittojen alla. No ei sekään ole kyllä. Ei sekään ole kyllä hauskaa olla kipeänä nukkua autossa. Ihmetellä. Joo. Kuume saatiin eilen alas paris kolmes tunnis. Nyt se on 361. Paljon meillä on sähkölasku? 2424. Vähemmän kuin viimeksi. Pitäkään ottaa tosta valokuva. Mä saan sitten liitettyä sen tohon yhteismaksuun. Bye bye. Tai siis onhan toi 2420 jotain. On se nyt iso täällä. Mut se on vanhat kaikki kodinkoneet. Ilmastoinnit ja muut, niin sehän on selvää. Joo, nyt taitaa olla muuten silleen, että meillä ei ole missään vaiheessa yöllä enää vartiointia. Portit on vaan auki ja valot on pois päältä tuolta kopista. En oikein ymmärrä. Jos vartijat pitäisi ottaa pois, niin ennemmin päiväsaikaan kuin yöaikaan. Niinhän se oli tuolla Nakluassakin. Se oli vartija ilta 6 aamu 6. Päivällä siellä ei ollut ketään, tai sit satunnaisesti se manageri oli päiväseltään siellä. Saa nähdä, ettei tästä tule itsekin kipeäksi. Mutta alkaa olla vähän semmonen, mitenhän se sanois. Nenä on vähän lenssunen ja kurkku on vähän semmonen aloitteleva. Ilmeisesti ei tarvi Fordillakaan käydä tuon akun takia, kun tänään tuli vastaus ja tai vastaus, mutta ne kysyy, että nytkö auto ei lähde käyntiin enää. Mikä ilmeisesti tarkoittaa nyt sitä, että kerran auto käy, niin kaikki on hyvin. Täällä ei osata vastata useinkaan kuin kysymyksellä kysymykseen. Mä olisin vain tarvinnut tiedon, tarviiko mun käydä ohjelmoituttamassa se akku vai ei. Niin nyt sit kysytään, että nytkö se auto ei sitten käynnisty. Mä oon vähän semmonen, että kun mä kysyn jotakin, niin mä haluan saada vastauksen siihen asiaan, enkä että siitä tehdään jotakin esseetä, että saadaan siitä paljon monimutkaisempi. Eli ne olisi voinut vaan vastata, että akku täytyy
niin sanotusti rekisteröidä. Tai että akkua ei tarvitse rekisteröidä. Ja et ota meihin yhteyttä, jos ilmenee ongelmia. That's it. Tai sitten mennä rekisteröimään se, ohjelmoimaan se akku siihen tähän autoon. Ja ei vilkkua, voi vittu. Erittäin ärsyttävä. Kyllä nyt tulee Ice Piperilta viestiä jatkuvasti. Nyt jo toistamiseen, että pahoittelevat, että netissä on ollut katkoksia ja he hyvittää 2 päivää. Plus ne antaa 100 pistettä noita Ice Pointteja, Ice Pisteitä. 25 pisteellä saa 10 patin alennuksen jääkahvista esimerkiksi, niin se on ihan ok. Joskus ostin pisteillä Samsungin, minkähän mä ostin, langattoman laturin tai jonkun tommosen. Mut nyt täytyy vaan toivoa, että emäntä olisi huomenna siinä kunnossa, että no niin, taas on renkaat kiinni lokareissa. Tänään pitäisi tulla toi laturi. Kerkee lataa vielä yön yli ton vanhan aku. Pitäköhän hakee Passion mehu. Oli niin hyvää eilen. Passion mehu on siitä hyvä, että se ei oo semmonen mikään äkkimakee. Mukava hapan ja semmonen kirpsakka tykkään. No niin. Tähän on sitten rekka parkkeerannu. Oi vittu. On kyllä paikka, mihinkä on jättänyt sen. Lämmin ilma on taas. 34 on lämmintä. Auringossa vähän enemmän tietenkin. Ja voin sanoa, että tämmöisessä samanlaisessa auringonpaisteessa ei ollut yhtään kiva vaihtaa akkua. Kuitenkin otti oma aikansa ja periaatteessa olisi pitänyt niistä sähkölevyistä, mitkä tulee noihin napoihin, akun napoihin, niin olisi pitänyt vähän kaikenlaista muuta irrotella ensin. Kattelin, että olisi vaatinut vähän enemmän työtä, että saa vaihdettua se aku, jos yrittää helpomman, tai sanotaan, ei helpomman kautta, mutta sillain, että se akku ei jää nakeriin niiden johtojen kanssa. Mikä helvetti toi jo? Mä en koskaan nähnyt tämmöstä. Mikä lie olikaan. Näytti vähän niinku hybridi ampiaiselta tai joltain. Siihen. Vittu! Saatana, mee sen tulisuudelmas kans. Helvetti. Tuo on ihan vatipää tuo mopoilija. Ei tonne olisi mahtunut.